Ja jatketaan keskustelua vanhustenhuollon tilasta Susanna Huovisen ja Arja Juvosen kanssa. Jos nyt sitten Susanna jo pääsi siihen lyhyesti, tämä hoitajamitoitus, onko tässä nyt kuitenkin ensisijaisesti kysymys, Arja, siitä, että liian vähän hoitajia liian monille vanhuksille? Mä en usko, että pelkästään resurssikysymyksellä tätä asiaa ratkaistaan, koska tässä on myös ihan se halu tehdä työtä ja kokea se hoitoala sydämen asiaksi ja se, että mitenkä sä haluat sen työpäivässä tehdä ja millä tavalla hoidat ihmisiä. Vanhuslaki on hyvä asia, se oli hienoa, että Susanna on ollut sitä edellisellä kaudella ajamassa ja sinne vanhuslakiin on kirjattu toki se, että hoitajia tarvitsee olla se määrä, jotta he vastaavat siihen potilaan hoitoon ja myös hyvin nopeastikin pitää pystyä sitä resursseja nostamaan. Ja se oli hyvin ikävää, että ette saaneet sitä sinne lakiin sitä hoitajamitoitusta jo siinä vaiheessa, että siellähän tuli tämä asetuksenantovaltuutus, mikä yritettiin myös sinne lakiin saada, mutta se ei onnistunut sillä kaudella, eikä se onnistu tällä kaudellakaan. Mikä se ideaali määrä nyt sitten, Susanna, sinun mielestäsi on? Siinä laatusuosituksessa, johon Arja tässä viittaa, niin siinä lähdetään siitä 0,5 hoitajasta per vanhus näissä meidän nimenomaan tässä raskaammassa tehostetun palveluasumisen esimerkiksi laitoshoidon. Päästäänkö tähän tällä hetkellä? No se THL-tutkimushan, sitähän odotettiin tavallaan, että mitä hallitus sitten viime kaudella, se oli jo kyllä siinä loppukaudesta hyvin harkinnassa, että oltaisiin saatu se lainsäädäntö, mutta sitten loppui aika kesken, koska ne THL-tulokset tulivat sitten joulukuussa silloin hallituskauden hyvin loppuvaiheessa. Ja sen mukaan, jotta tuohon 0,5 päästäisiin, joka sekin pitää muistaa, on joissakin paikoissa aivan liian vähän, niin noin 300 hoitajaa meiltä eri puolta Suomea uupuu vielä tästä 0,5. Ja nyt mä ymmärrän sen, että on hieno sanoa, että valitettavasti ette saaneet sitä aikaa. Niin, mutta saaneet. Emme saaneet, mutta tilanne on myös se, että te vaaditte viime kaudella paljon isompia mitoituksia ja nyt olette liikkumassa aivan päinvastaisesti. Nyt on nämä leikkaukset, kuinka paljon ne tätä nyt sitten rokottaa tätä kysymystä ja mitä sote tarkoittaa vanhusten kannalta? Siis meillähän jäi semmoinen suo tarvottavaksi, että velkaa te saitte kyllä aikaiseksi, mutta ette tätä henkilöstömitoitusta. Siis henkilöstömitoituksesta on sanottava se, että siellä kaikkein raskaimmassa vuodehoivassa mitoitus säilyy ennallaan. Se on se 0,6. Eli kun me puhutaan siitä pitkäaikaisesta vuodeosastohoidosta, missä on kaikkein raskaimmat potilaat, niin siellä se mitoitus säilyy. Eli sitä ei olla laskemassa. Mutta 0,5 on mahdollisuus joustaa 0,4 niissä paikoissa, jos nähdään se mahdolliseksi. Ja tässä mä itse kun olen työskennellyt muistisairaiden parissa. Ihmiset toimii itse, he pukeutuvat itse, syövät itse, tarvitsevat jonkunlaista ohjausta. Niin ehkä se laskeminen on siellä mahdollista. Mutta silloin kun me puhutaan kuitenkin kahden ihmisen hoidettavissa, niin se pitää resurssoida oikein. Eli se säilyy siinä 0,5. Että ne todelliset mahdollisuudet sitten heikentää sitä tai laskea, niin se kyllä täytyy tapahtua niin kuin järjenmukaisesti. Mutta eikö se ole selvää kuitenkin mitään mahdollisuuksia niin kuin tuntuvaan henkilöstön lisäämiseen tällä hetkellä, tai mitkään nämä uudistukset, mistä me puhutaan, ei kuitenkaan ole johtamassa siihen, että tuntuvasti lisätään vanhustenhuollossa hoitohenkilöä. No ei automaattisesti olla lisäämässä, mutta sillä hetkellä, kun ostopalveluja ostetaan. Mutta eikö tämmöiset tutkimukset kerro siitä, että tarvitsisi lisätä? No tämä tutkimus kertoo siitä, että on kaltoinkohtelua, ja ne kaltoinkohtelun syyt ovat meille auki. Johtuuko se siitä, että hoitajia on liian vähän? Johtuuko se siitä, että koulutus on rajavaista? Esimiehiä ei ole riittävästi. Kiire, ja se on niin kuin hirveän usein kuitenkin. Kyllä, kiire on yksi syy, mutta kiire ei ole ainoa syy, koska se on myös siellä niiden ihmisten keskuudessa, jotka sitä työtä tekevät. Eli ne todelliset syyt, minkä takia vanhus ei saa sitä hyvää hoitoa, niin sitä ei ainoastaan voida laittaa kiireen pariin. Siinä on myös toimintatapoja. Panostetaanko meillä nyt sitten riittävästi, jos ajatellaan tätä koulutusta, ja meillä aina kaikkea koulutusta Suomessa pelkästään kehutaan, niin onko meillä koulutuksessa liikaa, ja onko meillä tämän niin kuin vanhusten huollon ikään kuin statuksessa sellainen ongelma, että sinne eivät hakeudu välttämättä ne motivoituneimmat nuoret hoiva-alalle lähtevät ja niin edelleen. No ensin on pakko puuttua tähän Arjan väitteeseen siitä, että viime kaudella ei mitään olisi tehty, kun saatiin aikaiseksi kuitenkin tämä historiallinen vanhuspalvelulaki, jonka mukainen laatusuositus myöskin tehtiin, josta te nyt se on ollut aina olemassa se laatusuositus. Mä haluan vaan sanoa, että mun mielestä tässä niin kun tilanteessa mä näen kolme erityistä uhkatekijää. Ja yksi on tämä, että kiireen tuntua, sitä ei voi
poistaa siis näiden syiden joukosta tässä kaltoinkohtelussa. Se tuli kuitenkin ihan selkeästi siinä kyselyssäkin esille. Ja sen takia tämä mitoituskysymys on oleellinen, halusitpa tai et. Halusin, olen hoitaja ja halusin. Niin, totta kai asia on hyvin tärkeä, mutta se ei ole aina ratkaisu. Ja tämä on yksi, tämä mitoituskysymys on yksi erittäin keskeinen tässä tulevassa kuvassa. Sitten keskeistä on tämä uusi sote-rakenne, joka minun näkökulmasta näyttää vähän siltä, että tulee lisää markkinoita, tulee lisää kilpailua, jolloin on paljon mahdollista, että myös tämä kysymys tästä mitoituksesta pyritään vetämään niin tiukalle kuin mahdollista, jotta saadaan viiva alle yritykselle tulosta. Mutta siinä käy seuraavaisuuden ihan automaattisesti. Ei totta kai, mutta minä sanoinkin, että se on ehkä uhka, joka pitää jollakin tavalla ottaa huomioon, ja se voi lisätä myös sitä valvonnan tarvetta ja kustannusta, kun paikkoja tulee ehkä lisää valvonnan piiriin. Ja sitten kolmas on tämä kysymys tästä. Mutta eikö muuten huomattu, että ilman kilpailua kautta te ei ole saanut hoidettua? No se on toinen kysymys, mutta pitää myös... Ei, se on sama kysymys, kyllä samasta asiasta puhutaan. Mutta meidän pitää myös tunnistaa niitä uhkia, joita tähän uuteen markkinoille menemiseen liittyy, ja tämä on ihan asiantuntijoidenkin mukaan yksi keskeinen uhka. Ja kolmas on se, että miten me saamme näitä nuoria ihmisiä houkuteltua tähän työhön. Ja silloinkin sillä kiireellä on muuten merkitystä. Jos ihminen tulee lähihoitajan opiskelijana harjoittelemaan, Takaan se ei motivoi silloin. Hän näkee, että tämähän on todella raskasta, kukaan ei tue, ei ehdi, niin meidän pitäisi tähän kiinnittää huomiota. Miten siihen voidaan kiinnittää huomiota? Mähän olen apuhoitaja, eli siinähän on historia havinaa, taidaan olla niitä viimeisimpiä, ja siinä vaiheessa koulutus muuttui sitten perushoitajaksi, me emme lähihoitajaksi. Ja muistan sen oman koulutukseni, että miten intensiivinen koulutus oli, ja me pääsimme eri puolille harjoittelemaan. Ja minun mielestä se on ehkä ongelmallista, että millä tavalla tänä päivänä esimerkiksi lähihoitaja-opiskelijat pääsevät käytännön kentille. Eli me kävimme päivystyksessä, me kävimme tehohoidossa, olimme sisätaudeilla, kirurgisella, meillä oli valtava ja vanhustenhoidossa ja kotihoidossa. Meillä oli pitkät harjoittelujaksot, se oli oikein kunnon työharjoittelu. No mä oon ymmärtänyt, että on vähän erilaista, että ei välttämättä sitten päästä esimerkiksi akuuttisairaanhoitoon, mikä on ihan oma juttusa. Mehän ei koskaan puhuta siitä, että miten akuuttisairaanhoidossa pärjätään ja mikä mitoitus siellä on ja henkilöstöresurssi. Että kyllähän terveydenhuollon kysymykset on laajoja. Nyt kun puhutaan tästä, ei mennä siihen soteen, kun se on niin monimutkainen, mutta kuitenkin, niin meillähän on myös paljon hyviä esimerkkejä hoitoyksiköistä. Meillä on paikkoja, joissa on motivoitunut henkilöstö ja motivoitunut johto, ja se on organisoitu sillä tavalla, että se toimii ja muuta sellaista. Onko meillä liian paljon sitä, että meille pudotetaan yksi sapluuna tähän koko hoitosysteemiin, eikä anneta ikään kuin niiden ihmisten siellä luoda sitä omaa systeemiänsä siellä työpaikalla? Vähän tällaista paikallista sopimista niin sanotusti. Varmaan on sitäkin ongelmaa, ja sitten on tärkeää minusta sanoa tämän tutkimuksenkin yhteydessä, että se ei ole koko kuva meidän vanhustenhoidosta ja hoivasta, että on paljon hyvää, mitä tehdään, paljon on kehitetty, mutta varmaan tarvitaan myös niitä uusia ideoita, ja kyllä jotenkin itsekin tunnistan, niin kuin sanoit, meillä kaikilla on lähipiirissä kokemuksia, erilaisia kokemuksia aiheesta, niin sen, että pitäisi sitä yksilön omaa ääntä, siis vanhuksen omaa. No niissä, missä se hyvin toimii, niin sehän se yleensä on ollut se. Niin, kiitoksia. Anteeksi, kun joudutaan lopettamaan aika loppu. Kiitoksia Susanna, kiitoksia Arja. Toivotaan, että saadaan tätä tärkeää asiaa eteenpäin. Mennään uutisiin ja uutisten jälkeen päästetään markkinaraati irti puhumaan kivijalkakaupan ongelmista.